Sitten mennään. Aivan mieletöntä touhuakin. Joo, katsotaanko me vähän autoa, hei vielä tutustuako pikkusen siihen? Voidaan tutustua. 1,6-litrainen bensiinimoottori turboahettu ja toimii kisapensalla ja siinä on se 300 heppaa. Siellä on kuristin, mikä on säännöissä määrätty, että siitä kyllä saisi niinku enemmänkin voimaa, mutta se sitten ahistaa sen verran, että se voima loppuu siihen 300. Sitten voidaan katsoa tänne sisälle. Eli siinä on kuski ja kartturijakkarat ja kuskilla on ratissa niinku semmoset tärkeimmät napit, mistä saa niinku valot ja pyyhkiät ja tämmöiset perusjutut. Sitten siinä on vaihekeppi ja käsijarru ja sitten siinä on keskellä tommonen näyttö, mistä sitten voi lukea autosta tietoja, jos tulee jotain vikoja tai erroreita tai tämmösiä, niin niitä voi siinä nollata ja katsoa, että missä on vikaa. Ja hyvin semmonen yksinkertainen ja pelkistetty, ei oikeastaan mitään ylimääräistä, ei ole radioa eikä ilmastointia eikä sen semmosia. Ei ole lattialla mattoja tai karvanoppia tai tämmöisiä niinku ylimääräisiä heiluvia autoja siellä. Jos sanoit, että kesällä pirun kuuma ja talvella pirun kylmässä. Niin, vähän just näin, että varsinkin kesällä se kuumuus on näissä vähän kun ne hohkaa tuo moottori ja tuo pakoputkista aika paljon tonne auton sisälle, niin sit kun ei mitään ilmastointia ja tämmöstä, niin jos on oikein kesähelle, niin siellä niinku voi oikeesti nousta johonkin 70 asteeseen se sisälämpötila. Joskus miettii kyllä, kun on nähnyt jotakin ulos ja jotain muuta, että niinku käsittämätöntä paljon ne kestää ne autot. Saattaa pyöriä katon kautta ympäri ja lähteä ajamaan. Joo, kyllä. Pahimpia on tietenkin semmoset äkkipysähykset, jos osuu niinku isoon puuhun tai kiveen, että yksinkertaisesti se vauhti pysähtyy niin lyhyellä matkalla. Niin sit voi tulla niinku ihan jo elimistön sisäisiä vaurioita siitä, vaikka se auto kestäisi sen. Niin ne on tietenkin pahimpia. Ja sit tuolla on semmonen sammutusjärjestelmä tuolla auton sisällä, että jos syttyisi tulipalo, niin sitten kuski ja kartturi saa painettua tuosta keskikonsolista napista, niin sinne on auto eri puolella suuttimia ja sitten se tyhjentää sammutuspullon sinne, että siellä on niinku taas se turvallisuutta. Ja sen saa myös katsojat tuolta auton ulkopuolelta tuosta tuulilasialalta painettua päälle. Joo. Onko sulla itselle sattunut onnettomuuksia, ulosajoja semmoisia, missä olisi käynyt? Ulosajoja on, ei ole tulipaloja koskaan sattunut, mutta nyt vaikka viimeisimmässä rallissa tuolla Puola EM-rallissa niin ajettiin just ulos, osuttiin puuhun ja sitten siitä meni katolle. Niin. Kyllä niitä 1-2 aina sattuu, semmosia vähän pahempia. Taitaa kuulua lajin luonteeseen. Niin, se vähän kuuluu, että mun mielestä jos niitä ei koskaan sattuisi, niin sitten ei ole yritystä tarpeeksi. Elikkä niin kuin sanoin, niin rallissa tehdään ne nuotit niille pätkille, elikkä ne saadaan ajaa 2 kertaa ennen sitä rallia. Ja siis ideahan on se, että mä kuvailen kuskina sitä tietä ja kartturi kirjoittaa ylös. Ja sitten kun mennään rallissa se pätkä, niin kartturi lukee ja niistä nuoteista mun pitäisi osata vähän päässä muodostaa se tie siihen eteen ja ajaa sen mukaan. Ja sitä kuvataan tietenkin mutkan suunnilla ja sitten jyrkkyyksillä ja sitten onko ne pitkiä vai lyhyitä mutkia ja sitten niiden mutkien välimatkoja. Se kartturi lukee sitä aina tilanteesta riippuen ja kuskista vähän 1-2 mutkaa etukäteen sinne tietenkin, että osaa jarruttaa, jos tulee vaikka joku tiukka tai paha paikka tai näin. Niin. Ne on tämmöistä tän näköistä. Ne on jokaisella kuskilla ja kartturilla tietenkin vähän omanlaisia, mutta se on ihan mihin tottuu ja miten opettelee se. Joo, ei hirveästi sanoisi tuosta, kun itse alkaisi katsomaan että jotakin hieroglyfejä on sille laitettu. Joo, tää on omaa maailmassa ja tää on tosi iso osa tätä lajia, että ajetaan kuitenkin rallissa, niin niitä ekokilometrejä on MM:ssä noin 300, niin et sä mitenkään voi muistaa niitä pätkiä ulkoa. Että kyllä se on jos sä et osaa tehdä sitä nuottia tai sä et osaa ajaa siitä, niin et sä silloin pärjää siellä. Että se helpottaa tietenkin, jos pystyt monena vuonna ajaa samoja ralleja, niin sit siellä väkisin aina tulee niitä samoja pätkiä, niin sitten niitä rupeaa muistaa ulkoa. Mutta tää on isossa osassa sitä onnistumista. Formulata kun seuraa, niin ne puhutaan aina, että se pitää niska olla kunnosta. Onko rallissa jotakin mitään erityistä tehdä? Ei ehkä niin erityistä. Mun mielestä se on semmoinen peruskunto auttaa, että kun just voi olla pirun kuuma ja rallit
ja ne viikot on pitkiä ja raskaita, että saa nukuttua näin, niin semmoinen, että pysyt siinä vireessä ja siinä, niin mä luulen, että semmoinen niin hyvä peruskunto auttaa siihen. Onko sulla jotain niin kuin omaa fysiikkavalmennusta tai fysiikkavalmentajaa? Joo, mä ajan siinä Rautio Motorsportin tiimissä ja ne tekee Kuortaneen urheiluopiston kanssa yhteistyötä. Joo. Niin, mulla on siellä oma valmentaja. Välillä tulee käytyä siellä ja välillä se valmentaja käy Keski-Suomessa. Ja nyt on tietenkin ollut niin paljon ralleja ja reissuja, että jäänyt niin kuin aika pienelle se fysiikkareeni, mutta sitten sitä aina tehdään, kun on väliaikoja, niin sitten aina enemmän. Pitäisikö ruveta kurvaa? Lähdetään kurvaan. Laitetaan vermeet päälle ja lähdetään katsomaan, minkälaista touhua se. Kunhan mun ei tarvi olla kartturi. Mä oon erittäin huono navigoimaan muuten. Ei se nauttia kyydistä. No ei hätää, mä sitten koostoon siellä minun päivässä. Mä kyllä jo sanoin, että mä oon silloin kipeä. Että katsotaan. Sä meni jatkossa.